Tervehdys Inderes TVn katsoja. Toivo julkisti tänään tilinpäätöstiedotteensa ja meillä on täällä tuttuun tyyliin haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Markus Myllymäki. Tervetuloa Markus. Kiitos ja tervetuloa Inderes TVn katsojat myös minun puolesta ja hauskaa päivää. Jos aloitetaan käymällä toi kuunnelle läpi ja toisaalta kans, jos vedetään yhteen silleen suhteellisesti tehokkaasti toi vuosi 2023, miten se meni toivon? Kiitos. Markkina, missä me toimimme, se oli haastava ja se oli raju. Mutta se, että me syksyllä 2022 katsoimme tosiasioita silmästä silmään ja aloitimme merkittävän määrän erilaisia toimenpiteitä, niin se näkyy kyllä siinä, että me pystymme tuohon markkinaan tuplaamaan meidän liikevaihdon ja nostamaan meidän liikevoiton ilman sijoituskiinteistöjen käypien arvojen muutosta yli 10 miljoonaa euroon. Niin se oli, kun otamme tuon markkinan huomioon, se oli erittäin hyvä suoritus Toivon joukkueelta. No, te ohjastatte nyt kuluvalle vuodelle liikevoittoa sekä liikevoittoa ilman sijoituskiinteistöjen käypien arvojen muutosta. Ja nämä ohjeistukset oli hyvinkin pitkälti meidän odotuksen mukaisia, mutta sitten kumminkin tähän erittäin vaikeaan asuntomarkkinatilanteeseen peilattuna, niin ne on, vois sanoa, että suhteellisen kunnianhimoisia, ainakin verrokkeihin verrattuna. Niin mitkä ovat keskeiset tulosajat tämän ohjeistuksen taustalla? No, meillä on hyvä hankekanta, meillä on ihan hyvä tilauskanta, meillä on aika hyvä läpinäkyvyys siihen, että mitä me saadaan. Totta kai tässä markkinassa, kun toimitaan, niin on kysymysmerkkejä sen osalta, että mitä kaikkea tulee vuoden aikana tapahtumaan. Mutta se, että ehkä niin kuin, se on totta, meidän tavoiteasetanta on tavoitteellinen tähän vuoteen, mutta me olemme aika ketterä ja sopivan kokoinen toimija sillain, että me pystymme liimautumaan fiksuihin hankkeisiin, fiksuihin liiketoimintoihin kiinni myös tässä ympäristössä. Jos mä voisin kuvata sitä jollakin tavalla, niin eräs kolmikirjaiminen Suomen suurimpia asuntorakentajia oleva yhtiö on tyypillisesti aloittanut 60 kerrostaloa vuositasolla rakentamaan ja vuonna 2023 he aloittivat 3. Vastaavasti meillä se tyypillinen tämmöinen hanke flow on ollut noin 12 hanketta per vuosi. Ja se oli viime vuonna vähän laskentatavasta riippuen 7-8 hanketta. Eli me pystymme puolustamaan sitä meidän omaa markkinaosuutta ja tekemään sitä aika kannattavasti haastavassa markkinassa. Ja se on yksi meidän kyllä vahvuuksia. No, jos palataan vielä hieman tuohon viime vuoteen ja te annoitte negatiivisen tulosvaroituksen johtuen sijoituskiinteiden käypien arvojen laskusta, jonka taustalla oli tuottovaatimusten nousu, niin, ja nyt tuottovaatimus nousi meidän arvojen mukaan noin 5,3%, niin oliko tässä pinnan alla jotain nousuun liittyviä tekijöitä, joita pystyisitte avaamaan sijoittajille? Kiitos. Tavallaan tuo vuosittain tuo tuottovaateiden niin kuin tarkastelu ja katsonta, niin se on taaksepäin katsovaa toimintaa. Ja se niin kiinteistöjen käypien arvojen arvostaminen, niin se perustuu hyvin pitkälle toteutuneisiin transaktioihin tai niiden niin kuin jättämättä jäämisiin. No, se, mikä kuvasti aika hyvin tuossa niin kuin ihan vuoden alla tapahtuneita kauppoja, niin niistä käytännössä sovittiin tuossa syksyn 2023 aikana, milloin rahan hinta oli esimerkiksi merkittävästi korkeampi kuin se on tällä hetkellä, jos katsotaan tämmöisiä pitkiä korkoja tai 5-vuotisia korkosvappeja. Ja me nähdään tuossa pitkän rahan hinnassa selkeää laskua tästä, kun mennään niin kuin eteenpäin, koska pohjimmiltaan asuntosijoittaminen on hyvin lähellä korkosijoittamista. Jos korot on korkealla, niin silloin myös asuntoihin kohdistuva tuottovaade on korkealla. Niin tämä oli tavallaan niin kuin taustalla ja ajurina siihen, että miksi tuo meidän sijoituskiinteistöjen arvo ulkopuolisen arvioitsijan toimesta asettui noille tasoille per 31.12.2023.
no, hieman tähän teemaan liittyenkin juuri, että LTV-luku nousi noin reilu 62% ja tavoittelette alle 60% tasoa. Ja teitte pienen osakeannin myös vuoden lopussa, mutta se oli kumminkin suhteellisen pieni te kokonaisuudessa ja vaikutti enemmänkin, että toitte uuden omistajan mukaan yhtiöön. Niin miten te näette teidän rahoitusaseman tässä tilanteessa, jos kumminkin korot on selkeästi aiempia vuosia korkeammalla? Kiitos, erittäin hyvä kysymys. Tähän LTV-lukemaan pitää aina myös muistaa se, että mistä sitä LTV-lukemaa lasketaan. Meillä on tämmöisiä toivon tyyppisiä asuntoportfolioita, ollaan arvostettu tälläkin hetkellä 4% aina tuonne meidän 5,3% saakka. Ja jos katsotaan, otan ihan laskukoneen käteen näin, ja katsotaan sitä, että on aivan eri asia, jos on 60% LTV-taso esimerkiksi 4% tuottovaateesta, joka tarkoittaa silloin sitä, että 4 jaettuna 0,6 on, tarkoittaa sitä, että sille koko taselle saa 6,6% tavallaan niin kuin tuoton suhteessa siihen niin kuin rahaan, kun se taas 5,3 se 0,62 niin on 8,5% tuotto per jokaista pankin euroa kohti. Ja tätä kautta, kun katsotaan meidän sitä rahoitusasemaa, niin meillä on meidän sijoituskiinteistöistä erittäin vahvat kassavirrat, reaalikassavirrat, jotka riittävät kirkkaasti siis sekä korkoihin että lainan lyhennyksiin, että koko vuokratoiminnan operaatioiden järjestämiseen. Ja mä uskallan väittää, että aika harva asuntosijoittaja pystyy näin sanomaan, jolla on korkea velkavipuusaste. Tämä ehkä niin ensimmäisenä tekijänä. Pankit ymmärtävät tätä varsin hyvin. Heitä ei juurikaan kiinnosta se heitä kiinnostaa se luoton hoitokyky, lainan hoitokyky. Se on niin tekijä numero ykkönen. Tekijä numero kakkonen, mikä on varsin tärkeä tässä, niin meillä ei ole uudelleen järjestettäviä rahoituksia pitkiin aikoihin. Eli pankit eivät joudu miettimään sitä, että saako ne esimerkiksi tuon joukkovelkakirjalainan tai päättyvän rahoituksen niin kuin järjestettyä. Ja yleensä tällä tyyppinen niin kuin lainasalkku, joka on siis yhdistetty siis sekä korkeaan luotonhoitokykyyn ja kassavirtoihin, ja se, että sinulla ei ole uudelleen järjesteltävää tavallaan sen osalta, eikä myöskään mitään investointeja, mitä pitäisi rahoittaa, niin tämä viesti on yleensä tuonne pankeille päin, niin he pitävät siitä varsin paljon. No, lisäksi te neuvottelette parhaillaan asuntokohteiden myynnistä tai 5 asuntokohteen myynnistä, joka voisi olla noin 230 miljoonaa euroa. Ja lisäksi te kommentoitte, että teillä on myös putkessa mahdollisia uusimyyntejä, joista te neuvottelette, ja näistä kuulemaan sitten lisää tässä ensimmäisen vuosipuoliskon aikana. Niin pystyisitte kertomaan tavallaan, että onko nämä sitten uusia investointeja varten, joita varten te nyt sitten teette mahdollisia divestointeja? Kyllä, siis me näemme niin, että niin kuin tuossa meidän päivityksessä strategiassakin oli se, että me haluamme kierrättää meidän portfoliota, ja me haluamme kierrättää sitä meidän portfoliota ajallisesti hajauttaen, ja niin kuin eri kokoisina paloina ja osina, ja niin kuin näin eteenpäin. Tämä myynti, mistä me kerroimme, niin me käytännössä aloitimme sen jo kesällä 2023. Siihen liittyvät neuvottelut ja tunnustelut ja mennään aiesopimusvaiheisiin ja ynnä muihin. Nämä on isoja kauppoja ja sitä kautta ne on myös yleensä ne on niin kuin pitkiä vääntöjä. Sinänsä se, että onko näillä myynneillä meillä niin kuin iso merkitys, niin ei, koska meillä ei ole myöskään meillä ei ole mitään pakottavaa tarvetta tehdä näitä kauppoja. Siinä on nimenomaan kyse siitä, että aloitammeko me tekemään uusia investointeja tilalle, niin me käynnistämme tavallaan näiden myyntien jälkeen ne uudet investoinnit. Mutta jos niitä myyntejä ei tapahdu, niin me jatkamme kuten olemme tehneet vuonna 2023, keskittyen kassavirtaliiketoimintaan, oman perusteiseen asuntotuotantoon, ARA-urakointeihin ja kaikkiin muihin. Kyse on nimenomaan siitä, että me vähän markkinan
ja näiden myyntien ja meidän taseaseman perusteella me pystymme tämän meidän erittäin kilpailukykyisen kehitä ja rakenna koneiston fokusta taitavasti käyttämään tavallaan näiden mahdollisuuksien puitteissa. No, tuossa webcastissa te puhuitte, että te näette, että asuntojen hinnat kääntyy nousuun tänä vuonna ja samoin kuin vuokra. Ja tämänhetkinen asuntokannan ylitarjonta pääkaupunkiseudulla tullaan syömään pois nyt tämän asuntorakentamisen romahduksen myötä. Niin miten te näette itse, että missä kohtaa te pystytte taas käynnistämään oman taseen investoinnin vahvemmin? No kyllä, siis sehän on niin kuin tavallaan se, että se on monen asian summa, ja me haluamme mennä sinne, koska me tunnistamme ja me tiedostamme sen, että me olemme kehitysvoiton tuottajana ja varmaan maailman parhaita yhtiöitä, ja ainakin Suomen parhaita. Että totta kai tähän me haluamme sen meidän taseen tavallaan tähän tuottamaan ja kaikista tuottavimpaan käyttöön. No mihin se sitten taas vastaavasti, mitkä on ne komponentit ja elementit, jotka vaikuttaa siihen, että koska me pääsemme sinne. Niin ensimmäisenä on totta kai niin kiinteistötransaktiomarkkinan yleisvire, minkälainen se on. Me emme halua olla, me ollaan nähty aika paljon tämmöisiä tilanteita, missä on ollut hyvin motivoituneita myyjiä. Siellä on esimerkiksi taustalla erikoissijoitusrahasto, josta on lähtenyt paljon pääomia pois, ja niiden pitää rahoittaa näitä tehtyjä lunastuksia nopeilla kiinteistökaupoilla. Emme me halua olla sellaisia kauppoja tekemässä, koska niissä jää hintataso liian matalaksi. Olisi ihan hölmöä myydä niin mataloilla hintatasoilla kiinteistöjä pois, jotta voi rakentaa uutta tilalla. Ei siinä ole niin kuin järkeä vaihtaa porkkanoita porkkanoihin, tavallaan niin kuin sen osalta. Mutta sitten kun, ja nämä kaupat, mitä me ollaan tehty, niin ne on ollut nimenomaan, totta kai, ne on siis, kyllä ostajat tietävät sen, että ne pystyvät saamaan nyt laatua erittäin järkevällä hinnalla. Ja ne on niin kuin ostajien kannalta niin kuin fiksuja kauppoja. Mutta ne on myös meidän kannalta, niin niissä on järki. Eli me pystymme kierrättämään sitä pääomaa niin kuin fiksusti tavallaan tähän kehitään ja rakenna koneesta. Eli tämä transaktiomarkkina on niin kuin se yksi tekijä. Toinen tekijä on se, että ei ole myöskään hirveästi järkeä tehdä osakeanteja, niin kuin, jos me käytännössä teemme sitä yhtiön net asset valuella, eli oman pääoman arvolla. Me liudennamme omistajien omistuksia, tai jos me liudentaisimme omistajien omistuksia niin kuin merkittävästi niin, että kun nykyarvolla jo, niin sijoittaja saa sekä meidän hankekehityssalkun, liiketoimintamallin, johdon ja track recordin kaupan päälle. Et missä sielläkin on myöskin se niinku oma niinku paine, mutta sehän on myös yksi tapa esimerkiksi osakeantien kautta rahoittaa uusia investointeja, mutta ei sielläkään hinnalla millä hyvänsä. Ja kolmas komponentti ja tekijä liittyy siihen, että kiinteistöjen rakennusaikainen rahoitus ei ole tällä hetkellä aivan yksinkertaista. Se on itse asiassa yllättävänkin niinku haastavaa, koska pankit ja rahoituslaitokset näkevät sen, että tällä hetkellä kiinteistöjen rakennusaikaiseen rahoitukseen liittyy merkittävästi riskejä. Meidän rakennusaikaiset rahoitukset toimivat, mutta me olemme erinomaisessa kunnossa just siitä johtuvasta niin kuin syystä. Eli tavallaan tämä kiinteistötransaktiot, osakeannit ja rakennusaikainen rahoitus ratkaisee sen, että koska uudet investoinnit käynnistyvät, millä volyymilla ja millä laajuudella. Mutta tuossa kuitenkin se, miten me nähdään se, ja me tavoittelemme niin, ja pääsemme, ja uskomme pääsevämme siihen, että vuonna 2026 meidän liiketoimintavolyymi on 100 miljoonaa, mistä tuotamme 50 miljoonaa muille ja 50 miljoonaa itsellemme. Ja se on tavallaan se tavoitetila, mitä kohti me menemme. No, te olette olleet osin otsikoissa tuolta Miilunkorven tilanteesta, jossa, tai ehkä alustuksena teille ei valmistunut, kaksi asuntokohdetta viime vuoden suhteessa loppupuolella. Ja Miilunkorvesta, josta toinen on vuokrattu vastaanottokeskuskäyttöön, ja toinen on ollut nyt toistaiseksi lyhytaikaisessa vuokrauskäytössä, jos käsitellään vähän erikseen.
mutta nyt Espoon ympäristö- ja rakennuslautakunta oli tehnyt päätöksen, jonka perusteella toiminta olisi asemakaavan vastaista täällä vastaanottokeskuksessa. Niin, ja tähän kanssa hyvä aloituksena on käydä, tämän aiemmin käynyt eri oikeusasteissa jo lävitse. Niin, miten te itse näette tämän tilanteen ja voitteko kommentoida tämän etenemistä ja toisaalta minkälainen riski tämä on Toivolle? Kiitos. Kyllä, me olemme siis vuokranneet sieltä Espoosta kaksi kerrostalua vastaanottokäyttöön, koska meillä oli asiakas, jolla oli siihen tarve. Ja lisäksi Migri, eli Suomen maahanmuuttovirasto, pyysi tarjoamaan omassa tarjouspyynnössään niin, että et pitää tarjota Espoosta kokonaista kiinteistöä perheitä varten vastaanottokeskukseksi, koska Suomeen tulee tällä hetkellä perheitä todella paljon maahan, ja tämä ei ole tämmöinen niin sanottu transiittivastaanottokeskus, vaan se on sellainen, missä ne ihmiset sijoittuvat sinne pitkäaikaisesti tavallaan sen osalta. Ja sitten tämä toinen kiinteistö on kalustettujen asuntojen vuokrakäytössä, missä tyypillinen asiakkaiden keskiviipymä on 3, 4, 5 kuukautta, ja se on tyypillisesti esimerkiksi putkiremontin ajan. Teillä on esimerkiksi tämmöisiä, joilla on oma asunto putkiremontissa tai sattunut vesivahinko, niitä varsin paljon. Tietysti niin kuin näihin liittyvät päätökset, nehän ei ole lainvoimaisia sen osalta. Eli voi olla, että niitä käydään katsomassa sitten esimerkiksi hallinto-oikeudessa tai ollaan katsomatta, aika näyttää sen osalta. Mutta mä haluan kommentoida yleisesti siihen, että minkälainen riski näihin liittyy yhtiölle tai osakkeen omistajalle näiden osalta. Ensimmäisenä pitää muistaa se, että nämä kaikki kiinteistöt ollaan arvostettu ihan normaaleina asuntoina. Kun ne on kaavoitettu ja ne on luvitettu ja ne on rakennettu normaaleina asuntoina, niin vaikka tapahtuisi tämä pahin skenaario, että esimerkiksi vastaanottokeskustoiminta pitäisi siinä keskeyttää. Ja nyt mä haluan korostaa tässä vastaanottokeskuksessa, että kyse on siis, siellä on tavallisia perheitä, jotka asuu tyypillisesti 6-12 kuukautta niissä. Mä en halua ottaa kantaa siihen, että missä näiden perheiden pitäisi asua niin kuin sen osalta. Että onko se asunto se paikka, missä pitäisi olla, koska siihen on muut ammattilaiset. Mutta siis siinä tapauksessa, jos tämä toiminta keskeytetään, niin ne palautetaan normaaliin asuntokäyttöön ja siihen arviokirjan ja valuaation ja luvan ja asemakaavan mukaiseen käyttöön. Ja tässä on se merkittävä erotus siihen, että jos rakennetaan kiinteistö esimerkiksi, otetaan esimerkki data center, ja siinä on käyttäjänä Google. Ja jos se todetaan myöhemmin, että se ei voi olla data center käytössä tai Googlen käytössä, ja sen jälkeen se kiinteistön omistajalla on se kysymys siitä, että no missä käytössä se voisi olla. Eli tavallaan tässä tapauksessa ne palautetaan siihen käyttöön, mihin ne kiinteistöt on arvostettu, ne on rakennettu, ne on luvitettu. Joo, no sitten. Te julkistitte nyt tilinpäätöksen yhteydessä strategiapäivityksen ja uudet taloudelliset tavoitteet vuosille 2024-2026. Ja keskeinen päivitys tässä strategiassa oli myy-elementin mukaan tähän teidän liiketoimintamalliin ja toinen yhteiskuntakiinteistöjen mukaan ottaminen strategian asuntojen lisäksi. Ja tällä strategiapäivityksestä ennen kaikkea pyritte tehostamaan pääoman käyttöä. Niin voisiko alku käydä? Mitkä on ne keskeisimmät muutokset tässä nyt päivitössä strategiassa ja sitten myös nämä keskeisimmät uudet taloudelliset tavoitteet, jotka nyt sitten on relevantit tässä strategiassa? Joo, mä voisin ensimmäisenä lähteä liikenteeseen tästä yhteiskuntakiinteistöstä, että miksi me ollaan otettu se mukaan. Me ollaan huomattu tässä, että kun markkina muuttuu, niin mitä useammalla tukialoilla yhtiö lepää, niin sitä enemmän se antaa kykyä reagoida erilaisiin markkinamuutoksiin. Ja meidän ehdoton vahvuus on ollut se, että me teimme ennen jo tätä
asuntogryndaamista, siis niin kuin omaperusteista asuntotuotantoa pienellä volyymilla. Me olimme aktiivisia tässä ARA-liiketoiminnassa ja siihen liittyvässä urakoinnissa. Eli se, että me emme painaneet putket kuumana pelkästään vapaarahoitteista vuokra-asuntotuotantoa niin kuin, omaan taseeseen sen osalta, koska nyt kaikki näkee tästä rahan hinnasta johtuen se liikeidea oli kuollut vuonna 2023 ja varmasti sanotaan H1 2024, mutta se palautui sen osalta. No, se on antanut meille sen kyvykkyyden sitten sinä aikana taas vastaavasti taitavasti valikoidusti laittaa liikenteeseen omaperusteisia hankkeita niille markkinoille, missä on kysyntää. Esimerkiksi me olemme myyneet nytten tämän vuoden tammi- ja helmikuussa asuntoja yli 5 miljoonalla eurolla tähän markkinaan, joka on varsin iso määrä tuollaisen yhden normaalikokoisen kerrostalon verran. Ja ne on mennyt käytännössä ihan siis normaali hinnoilla ilman mitään suurempia alennuksia. Mutta se on johtunut siitä, että me olemme pystyneet tekemään tähän markkinaan jo niin kuin perheasuntoja ja ennen kaikkea tämmöisiä rivitalomuotoisia perheasuntoja sen osalta. Meidän näkemyksen mukaan Suomessa tulee ensimmäisenä asuntopula nimenomaan tällaisista perheasunnoista. Niitä ei ole niin kuin tarpeeksi sen osalta. No, mutta tämä tästä. Me ollaan avainhenkilöinä oltu tekemässä yhteiskuntakiinteistöjen kanssa varsin paljon töitä meidän historia-aikana. Me ymmärretään niitä sen osalta. Ja johtuen näiden yhteiskuntakiinteistöjen pitkistä vuokrasopimuksista ja niihin liittyvistä inflaatiosuojista, tämä yhteiskuntakiinteistöjen markkina ja siihen liittyvä transaktiomarkkina on kestänyt näinkin poikkeuksellista markkinamuutosta ylivoimaisesti parhaiten kaikista kiinteistöluokista. Siellä on tapahtunut kauppoja ja tehty transaktioita, ja siellä on ollut edelleenkin aktiivisia sijoittajia. Ja tämä on se syy, miksi me haluamme mennä yhteiskuntakiinteistöihin. Me näemme niin, että se on fiksua liiketoimintaa ylisyklisellä liiketoiminnalla. Se kestää erilaisia syklejä parhaiten. Me halutaan siitä taas yhtä uutta tukijalkaa, minkä varaan me voidaan nojautua ja seisautua. Ja kolmanneksi, se on kaikista lähimpänä asuntorakentamista. Eli tämmöinen tyypillinen 30-paikkainen vanhusten hoivakoti on hyvin, siis se on käytännössä rivitalon rakentamista. Tai kerroksiin tehtävä hoivakoti, se on hyvin lähellä, tässä on lähimpänä niin kuin betonikerrostalon rakentamista. Me pystymme sillä samalla tuotantokoneistolla tuottamaan tavallaan nämä kiinteistöt, kun vastaavasti taas ei meillä ole kauppakeskuksen rakentamiseen liittyvää osaamista tässä organisaatiossa. Eli tavallaan tämä yhteiskuntakiinteistö, miksi? Niin uusi tukijalka, yli ja läpi syklien parempi defensiivinen suoja, mitä me voimme skaalata tavallaan niin siinä kohti. Ja kolmanneksi meillä on siihen liittyvä osaaminen ja historia tavallaan, että me tiedämme, mihin me olemme ryhtymässä. Mutta silti siitä huolimatta, rauhassa pilotoiden, testaten, tehden track recordia sen osalta. Ja se kertoo jonkun verran tavallaan siitä kyvystä ja tavasta, että miten me johtona ja miten meidän hallitus suhtautuu tavallaan tämän yhtiön kehittämiseen, että kvartaalit on kvartaaleita. Mutta silti kuitenkin sitä pitää, niin kuin, pitää yhtiötä pitää kehittää erittäin pitkäjänteisesti eteenpäin. Okei, se yhteiskuntakiinteistöistä. No sitten jos toisena katsotaan tätä strategian muutosta ja mikä siellä on taustalla ja takana, niin me tavallaan, kun me olemme tämän kehitysvoiton tuottajana, ylivoimaisia. Tässä markkinassa ei ole ollut koskaan toimia aikaisemmin, joka olisi tehnyt sen kehitys, rakennus ja sen omistamisvaiheen yhden Y-tunnuksen, yhden sateenvarjon alla. Ja tässäkin markkinassa ne tulokset, mitä me saadaan sieltä, niin me tiedetään, että me olemme löytäneet liiketoimintamallina niin kuin jotakin. Mutta jos ne meidän omat pääomat jää kiinni pelkästään siellä omistuksessa oleviin kiinteistöihin, niin me emme pääse toteuttamaan tätä arvoketjua alusta loppuun lävitse.
niin siinä on kysymys nimenomaan siitä, että miten me mahdollistamme tavallaan tämän kiinteistöllä tehtävän koko läpi arvoketjun tehtävän niin kuin tuotannon tavallaan niin kuin sen osalta. No sitten oli laaja kysymys, mitä kysynkin, mutta jos te toitte muutamia, tai toitte uusia taloudellisia tavoitteita myös mukaan, nyt mitkä sitten just on relevanteita päivitetystrategian kannalta, niin minkä takia te päädytte tuomaan juuri näitä taloudellisia tavoitteita mukaan? No varmaan ehkä nyt just tähän ensimmäisenä niin kuin juttuna, niin se, että tase ei kasva, niin se on nyt niin kuin yksi selkeä. Eli halutaan kerryttää omistajille varallisuutta ja nimenomaan sitä navia, net asset valueita, mutta kuitenkin niin, että tase ei kasva. Eli se, että näillä merkeillä meillä, mitä nyt on, niin ne saadaan kohdistettua sinne, että sitä arvoketjua saadaan toistettua ja vietyä läpi. Okei. Ja sitten siihen liittyen niin kuin totta kai niin kuin omavaraisuustavoite sen osalta. No sitten nämä kaksi muuta uutta tavoitetta. Että me tavoitellaan, että meidän volyymi on vuonna 2026 on 100 miljoonaa. Viime vuonnahan se oli 63 miljoonaa, tuo vastaava luku. Ja liikevoitto on 20 miljoonaa. On tavallaan, on kaksi semmoista selkeää ja helppoa lukua, että vuonna 2026 liiketoiminnan volyymi 100 miljoonaa, tuottavuus 20 miljoonaa. Ne on sekä meille johtona helppoja tavallaan niin kuin semmoisia johtotähtiä, mitä kohti me olemme menossa, 100 ja 20. Mutta ne on myös sijoittajille, me toivomme näin, että ne on sijoittajille helppoja, selkeitä, yksinkertaisia tavoitteita myös ymmärtää, että okei, tuo yhtiö on menossa kohti 100 miljoonan volyymia ja 20 miljoonaa euron tuottavuutta. No, jos vielä otetaan loppuun kiteytys, että mitkä on toivon keskeiset kilpailijat verrattuna perinteisiin rakennusliikkeisiin, koska nyt vois todeta, että teidän liiketoimintamalli kumminkin otti nyt asteen kohti perinteisempiä rakennusliikkeitä. Mitkä on teidän keskeiset kilpailijat? Kiitos. Erittäin hyvä kysymys tuon osalta, että olemmeko me kiinteistösijoittajia vai olemmeko me rakennusliike, mutta kyllä mä näen niin, että me olemme hybridi sen osalta. Ja me olemme hybridi sen osalta, ja kyllä se ensimmäinen on se, että me teemme sitä koko arvoketjua alusta loppuun lävitte. Me olemme vieneet siellä suorituksia lävitte, niin kuin, jos pitäisi heittää nyt lonkalta joku lukema, niin yli 50 kiinteistöä tavallaan tämä arvoketjun lävitte. Ja tämä johto ja tämä yhtiö ja tämä liiketoimintamalli on näyttänyt oman kyvykkyytensä ja tuottavuutensa nyt sekä hyvässä markkinassa että myöskin niin kuin haastavassa markkinassa. Eli jos tiivistää ne toivon kilpailuedut tavallaan sen osalta, niin ensimmäisenä on tavallaan tämä liiketoimintamalli ja se arvoketjuhallinta sieltä alusta loppuun lävitte sen osalta, ja se, että me pystymme taitavasti ottamaan sekä sieltä kiinteistökehittämisestä ja rakentamisesta omistamista ne parhaat puolet pois. Toisena toivon sen, että myös sijoittajat pystyisivät näkemään näin, että toivossa on hyvin pitkäjänteinen johto, joka on näyttänyt myös kyvykkyytensä operoida tätä liiketoimintamallia erilaisissa suhdanteissa ja erilaisissa markkinoissa. Se ehkä niin kuin toisena. Mutta kyllä sitten kolmas semmoinen niin kuin erittäin tärkeä asia on myös se pääomien tehokas pyörittäminen. Mä uskon itse kuitenkin vahvasti siihen, että osakesijoittamisessa pohjimmiltaan on kyse siitä, että sijoittaja antaa omat rahansa tietyn teeman tai liikeidean tai segmentin toteuttamiseen ja uskoo siihen, että se yhtiö pystyy käyttämään niitä pääomia tehokkaammin kuin muut yhtiöt, sillä segmentillä ja alalla toimivat yhtiöt, ja toisekseen tehokkaammin kuin vaikka sitten nyt tämmöinen asuntosijoittaja tyypillisesti pystyy käyttämään. Ja me olisimme pystyneet näyttämään tämmöisen johtona tämmöisen tehokkaan pääoman ylisykliseen niin kuin pyörittämiseen ja siihen liittyvään tuotantoon. Et mistä se tulee tavallaan tämä rakennusliikkeen tai kiinteistökehittäjän, puhuisin mieluummin, kiinteistösijoittajan tavallaan se hybridimuoto, niin meillä on se kiinteistösijoittajan tase ja siihen taseeseen liittyvä tehokas pyörittäminen, pääoman käyttö,
mutta sitten siellä rakennus- tai kiinteistökehittämisessä me haluamme tehdä nimenomaan ne osat, jotka ovat kaikista matalariskisimpiä ja eivät sido tasetta, ja saadaan sieltä se tuottavuus, ja ne nidotaan kauniiksi arvoketjuksi yhteen. Kiitos Markus haastattelusta ja tsemppiä sinulle ja Toivolle tähän vuoteen. Me tarvitsemme sitä myöskin vuonna 2024. Kiitos.